Haloo, Suomen patenttitoimisto. Pölö! Kuka täällä, en minä tiedä kuka täällä pölöttää, mutta minä oon sulle asioimassa eteenpäin. No Tollo, terve. Tervahtus. No mitäs ukolla nyt on mielessä? Kaiken maailman asioita on mulla mielessä aina ja ikuisesti aamen. No, mikä sua kahisuttaa No nyt? eikä. Sä oot aina niin erikoinen soittaja, kun sä soittelet tän. Siinäpä se onkin. Mulla on aina aivan ihania analyysejä erilaisista asioista. No mitä sulla nyt on sitten keksintöjä? Seksivehkeitä. Mitä? Seksivehkeitä, nehän on muotia kuin mitkäkin käkikello. On ne! Ajattele semmonenkin käsikellokulle, joka ei väsys ollenkaan, kukkus vaan, koko ajan kukkus, ja väsymätön. Eikö ole ihana seksivempaa semmonen? Se vois viedä tämmösen seksipaari seinälle kukkumaan alati. Se kukkus alati vaan siellä, alasti. Eikä mitään ois päällä sillä käellä. Aattele, se vetää etukäkkeen. Se on aivan ihana. Semmonen lopsuttaa seinällä kuule. Kyllä sekin johtais vanhempaakin miestä. Tai semmonen mopo, josta nyt tulupapoisin, sais polkaakin tuluvalta mopoa. Eikö ois mukava tommonen paarinurkan, kyllä kaljaa menis kaupaksi. Ja pottumuusi ja semmonen, missä on ihania pusuhuuden kuvia päällä. Huulipunna ja pottumuusi, ja johan kuule alkas hormonit hyrrää. Miksi sulla tommonen seksikeksintökausi nyt on päällä? Minä oon huomannut, että nyt kun on nyt seksipaareja, niitä aivan mahoto olemassa. No niin seksipaareja kuule, ja kauppaa tehdään muutenkin seksineet. Minä tiedän, mutta lehdet väittää mulle täällä päässä. Niin, ne mulle lähettää näitä pornolehtiä, en minä tykkää yhtään näistä, mutta minä vaan ajattelin bisneksen puolesta ja suolenpätkästä tehdä tämmösiä lehtiä, en minä tiedä. No mitä sulla muuta on keksintöä kuin tää käkikello? Lirputin. Aivan ihana puusta tehty lirputin, sillä voi lirputtaa ketä haluaa. Työjohtajia on mukava lirputella semmosella, lyö päähän, niin varmasti antaa. Jos ei muuta, niin lopputili. On sekin saamista, se on sekin kuullut. No joo. Eikö ole ihanaa tämä seksielämä mulla käsiä? Minä sinun analyysejä tiedän. Minkälainen anatomia sulla on? Onko sulla anatomia ollenkaan? Tuolla nyt meni kyllä hyllylle. Ootko myynyt nakkeja koskaan? Huomaatko, että nekin seisoo? Joskus jos vaan tarpeeksi on kovia nakkeja kuulet, niin kaupaksi ne menee. Varmaan seksipari on, sulla on hirveästi nakkeja aina. Nyt sä karkaat taas asiasta. Annapa tulla lisää keksintöä. Kyllä tuo käkikello ja nuo meni, lirputin meni. Menikö hyllylle? Hyllylle. Hyvä, että ne on siellä etees. Onhan sekin paljon asiaa jo ettiin käsiin, kun hei yksi juttu. Älä mainihe kelle, että minä oon sulle soitellut. Ethän mainihe. En. Ai kun oot ihana. Sinäkin on aika seksikäs loppujen lopuksi. Mutta miksi sä aina sanot, että älä mainit? Ja nyt jos mä annan sulle patentin jostakin asiasta, niin tähän sä pääset maineeseen. Sittenhän se pitää mainitakin, se on eri asia. Ai jaa. Ja semmoista liukasten voijetta, kun on tämmöisiä seksipaareja, että kompastuu heti portailla. Niin? Niin. Niin ravintoloitsija saattaa ottaa rahat ja lompakosta siinä vaiheessa. Niin ei tarvitse siellä sisällä käydä ollenkaan. Eikö ole seksikästä? No, Niin, ei tarvitse sisään mennä ollenkaan. no se. Se laukias päälle jo portailla. Ois niin liukkaat kengät. Ajattelepa itse kohdalle tuotakin keksintöä. No joo. Moinen mukava oli siinä. Mitä vielä? Semmonen juomukontomi, joka pannaan päähän, niin et hengitä. Et hengitä. Niin ei kuulu läähätystä yhtään. Jos sattuuta näkee kauniita naisia. Semmonen hengittämisen esto läähätin kontomi, kytkentä. Kaavio on mulla takataskussa, en minä sinusta on niin varpunen lentää. No niin, pannaanko poikin taas vähän tuuttua? Kyllä sulla nyt menee vähän överiksi. Justiin. Soittele sitten, kun on parempia. Hyvä on. Nämä menee vielä. Karvaisia terveisiä vaan kaikille. Tuut.